Juu. Nyt tuli sitten testissä uutta tappel-snaksia. Tämmöstä grande. Siinä on pippuria ja jotain muita mausteita. Mä otin siihen mukaan tuollaista hyvää dippikastiketta. Mä en yleensä tee tuollaista dippikastiketta, mut nyt mä sitten testaan sitä tän kanssa, kun tää on tällaista ihan uutta. Uusi merkki, eli grande. Sitten mä otan täältä ison tällaisen sipsipalasen. Tää on aika iso. Nää on kaikki itseasiassa jotain tämän kokoisia. Tuossa näkyy sen täysi koko. Se on aikamoinen. Mä laitan sitä tähän dippiin. Tuliko on siellä vähän liikaa. Mä kyllä teräsin tota dippiä itse chilille sit vielä. Mä katsoin, että on aika miatoa tolleen pelkästään. Näin. No. Ei pahempaa. Ei yhtään huonompi yhdistelmä. Tää on tota tappelin omaa tippiä. Mitä ne on yhdessä mainostaneet ton pussin kanssa, näitten sipsien kanssa. Mä en nyt muista enää, millä nimellä se tarkalleen oli. Onkohan tää takana sitä? Ei, tässä ei sanota. Mut hyvin on tämmönen, toi dipin kanssa, niin se on semmoista raikasta. Niin kuin itse asiassa tässä mainostestissäkin sanottiin, kun mä näin. Jossakin Mikrobitissa tai vastaavassa lehdessä oli tämän mainos. Niin tota, siinä sanottiin, että tämä olisi raikasta nimenomaan tämän dipin kanssa. Kyllä mainospuhe tällä kertaa pitää aika pitkälle paikkaansa. Hyvä on. Tämä voisi olla ehkä jonkun toisenkin chipsin kanssa ihan hyvää toi dippikastike. Mä maistan tän jälkeen, niin mä maistan tota sipsiä ihan ilman tota dippiä. Niin saadaan selvyys, miltä se maistuu yksistään. No niin. Mä huutasen ton dipin maun suussa jotenkin koppilla. No niin. No joo. Pelkästään tämä sipsi kyllä ei ole niinku mitenkään erityisen hyvää tai erityisen pahaa. Tämä on aika semmoista perussipsiä. Tässä oleva pippurimauste ei kyllä tule mitenkään hurjasti esiin. Se on aika miatoa. Tosiaan, että on dipin kanssa, niin kyllä tämä on kyllä tarkoitettu aika pitkälle sen kanssa nautittavaksi. Jos tässä nyt pitäisi 40 antaa sipsille yksistään makupisteitä, niin sanottaisiko, että tämä olisi semmoinen 7. On tämä parempaa kuin se onioni itse asiassa oli kyllä toisen valmistajankin, se taisi olla tuolta, no en nyt muista, mutta ei kuitenkaan tappelilta. Semmoinen sininen pussi se on. Niin niin. On kyllä tää on niinku siitä niinku parempaa. Tappeli on vähän niinku tän kanssa nyt sit tullut varmaan takaisin tosissaan sipsimarkkinoille. Mut tosiaan en enkä lähti syömään näitä pelkästään tällaisena, että kyllä mä ottan ton dipin kanssa, niin
Jipille annetaan 40, niin mä uskallan antaa sille 8, mutta pitää muistaa, että mä laitoin tähän vähän omiakin mausteita mukaan. Että ehkä pelkästään taas siinä 6 paikkeelle, ei ne mun omat mausteet, en mä tästä hirveän tulista tehnyt, mutta vähän sellaista, että tämä maistuu muullekin kuin tolle viilille. Tää on ihan jees. Ei sit muuta tällä kertaa, jatketaan näillä eväillä.